Kyykkyä ruvetti pelaamaan Jyskyjärvessä viime vuotena sulakuussa. Silloin Jyskyjärven 7. tai 8. luokan opastajat keräytyttiin ensimmäisiin harjoitteluihin. Projekti aloitetti koulun opastajat Valentina Tarasova ja Raisa Rybakova. Yhdessä vuodessa Jyskyjärven kyykkärit äijän mitä ruotti ja tulti tunnetuksi koko Karjalassa. Viime vuotena me leikimme, oli meillä 2 kuukautta, niin aloitimme leikkiä lätäkö, tolti, lumi, ja siitä ihan kevyasoite leikimme. Siitä tänä vuotena me kävimme Kalevalaa ja 2 kertaa. No ensi kerralla me saimme ihan viimeisen paikan opettajat, ja lapset hyvin leikitti. Sitten kävin vielä kerran, meitä kutsuttiin. Siellä meillä yksi poika tuli paras, Roomu Tsikula ja semmoinen. Pelihyhtyniisi aikuisia. Kaikin tietää, jotta kylässä aina pitää ruotua, että ruottavua on äijän. No kyläläiset hyvällä mielellä tulla tänne 8 tunniksi ja kykkelyvää. Minä olen pelaajan töitä, tässä töitä. Uuden vuoden jälkeen joka pyhä päivä. Alusta että vähemmän rahoista keräytä. Nyt joka kerta lisäytyy, että enemmän pelataan lapset, koululaiset ja vanhemmat, kello on joutava aika, että tullaan pelaamaan. Jyskyjärveläiset sanotaan, että kyykkä on mukava ajan vietto. Tämä vanha karjalainen peli antaa heille voimaa ja lujentaa tervehyttä. Harjoittelut mennään veselästi ja annetaan rahvahalle hyvää mieltä. Natalia Varabiivan, Trafima Viestit, Karjala, Jyskyjärvestä.